Osta minut. Osta. Osta. Älä emmi. Tule sisään. Hyvät naiset ja herrat, meillä on teille tärkeää asiaa. Olemme pystyneet kehittämään sen tutkimuksen tuloksena rahaa säästämättä. Kellon, joka ei pysähdy. Suurin kellomerkki. Purskaa kaikki vanhat käsityksenne kellosta. Ostopaikka. Saatte vankan ja luotettavan kellon melkein missä tahansa myydä. Vuoden kirjallinen takuu. Hinta. Jättiläisvalmistuksen ja koneellistamisen arvostamus. Kohtavan edullinen näin. Kun alusta ähtytte sitten näilonpäivät, ne pysyvät valkoisina.